Seuraavaksi vuorossa Vacation Fund Belgian Ale. Tässä näkyy erilaisia lomakohteita etiketissä ja Afro-Caribbean jälleen tehnyt kepun. Tästä kerrotaan, että tämä on paras nauttia jalat hiekassa, joka ei nyt onnistu. Tästä sanotaan, että väri olisi kirkkaan kultainen, vähän kuohuu tuolla. Tästä nyt ei ehkä ihan näe. Tuommoinen kuohunta, joten siitä nyt en tiedä. Aromi on makean sitrusia, mausteita, hieman pahdettua mallasta. No, kyllä maltaan tuoksua tässä on. Tuosta se väri ehkä noin. Sitä ei nyt näytetäkään sitten. No maku. Kuulemma tasapainoisesti mallasta tuosta makeaa, myös hunajaa, päärynää ja hieman sitrusta, kerrotaan ohjeessa. Oma arvioni. Vähän toi paattotilanne tuossa häiritsee itse asiassa. Yllättävä kyllä enemmän yhä sanoi hedelmäiset maut. No en mä tiedä, ehkä vähän muutama lisäkuvaus, niin kyllä se varmaan siitä tasapainoisemmin menee. Tässä ei tosiaan mitään sen kummempaa ole. Niin tosiaan semmonen, tässä on myös toi, näkyykö Dissident, Panimou yhteistyössä tämän afro-karibialaisen kanssa. Ja sitten tästä sanotaan vielä, että suu tuntuma on keskivartaloinen, suava ja kermainen. En kyllä kermaa, nyt ei. Enemmän tommonen niinku peruskepun tiheys. Yleisesti sanotaan, että tämä on hieno esimerkki monimutkaisesta, mutta silti helposti nautittuvasta bondesta. Helposti menee alas. Jotain semmosia bondeja on, mitkä ei ehkä ihan niin hyvin me alas tuu maistettua, mutta tää on ihan herkuinen. Hieman lämpimä. Ehkä tässä ei ehtinyt jäähdyttää tarpeeksi, niin kun piti käydä käsiksi, niin myös saattaa vaikuttaa tähän makuun. Ja sitten täällä ohjeessa nyt lienee viisainta, että näytän tästä, on tämmönen cheesy love letter -osasto, jossa sanotaan, että roses are red, violets are blue, I'd go anywhere on a holiday as long as it's with you. No, ei tästä nyt ehkä loma niin tuu mieleen, mutta kyllä tätä jossain Suomen kylmässäkin voisi sisätiloissa nauttia. Ihan hyvä kepu kuitenkin. Pitäisi varmaan kokeilla rannalla. 4/5.